Aina, se muuten mennään joka ilta. Ja eikö mulla lähtenyt yhtään vittu? Huomio, kaikki matkustajat pumppuihin. Meidän laivassa, siinä on reikä pohjassa. Ja se uppoaa. Hei, meidän laivassa on iso reikä. Hei, Putkonen. Vittu laiva lähtee tunnin, ei kun pussi lähtee tunnin päästä, ala nyt nousta. Kello on 9, vittu vähän nukuttiin pommi. Ei vittu oikein se nyt. Joo. Mutta meidän laivassa on vittu iso reikä. Näinkin. Vittu, oikein se meidän pitää lähteä. Vittu sulla lähtee se saatana pussi. Vittu, minä oon kyllä ihan vittu vähän pois. Joo. Hei, nyt pitää oikein ruveta. Hei. Ota ihan fartit lähet. Joo, minä käyn herättää muuta. Nyt vittu Putkonen oikein ylös. Harvene ihan muita kanssa. Hei. Meillä fiiliksillä huomenna laivalla. Vittu asiat täytyy. Ai huomenna laivalla? No uutta. Aika... Kerro Ellasta. Hei. Laivasta. Lähdetään saatana. Mitä?